Lohijoki. Tuo valkoinen muuten, mikä tuossa joen pinnalla on, niin se on humushapoista vaahtoutunutta tavaraa. Eli tuolta kun tulee happamia vesiä, jotka sisältää humushappoja, niin tässä purossa sitten vaahtoutuu. Lohijoki on saanut nimensä tietenkin siitä lohikalasta, taimenesta, joka tässä purossa elää. Me ollaan nyt sellaisessa kohdassa, missä on usein näiden purotaimenten kutupaikka. Eli tuosta tulee vähän tuommoisen kosken jälkeen tulee tuommoinen pieni suvanto, mikä on tässä edessä. Suvantoalue, semmoinen sorapohja, somerikkopohja, niin se on hyvä kutupaikka. Ja se on sen takia hyvä kutupaikka, kun tuo vähän kovemmin virtaava koskikohta niin pitää tämän somerikkopaikan sitten vähän puhtaampana tuosta maa-aineksesta, eikä sitten niiden mätimunien päälle kerry sitten humusta. Ja tää tammukan purotaimenen kutu alkaa varmaan, tai on varmaan jo ohi, kutee yleensä tuossa syys-lokakuulla. Ja tässä on kalastuskieltokin 1. syyskuuta 30.11. Ja nyt ollaan 25. päivä marraskuuta, että kohta on tämän tammukan kutuaika ohi. Huonosti se tammukka ottaa kuitenkaan perhoon tai muuhun vieheeseen nyt tähän aikaan talvesta, että paremmin sitten taas keväämällä. Lohijoen tammukka eli purotaimen kanta on välillä ollut tosi vähissä, mutta onneksi sitten on sateet tullut pelastamaan. Tammukka on hyvin sitkeä kala, se hyvinkin pienissä lammissa saattaa tai allikoissa, tuommoisissa suvannoissa pärjätä. Tammukka kutee tosiaan lokakuulla ja sitten nämä poikaset kuoriutuu vasta tuolla huhti-toukokuulla. Eli se mätimunat on tuolla suojassa soran sisällä. On puoli vuotta tai reilu puoli vuotta. Kyllä tässä ainakin pari vuotta sitten juuri tässä paikalla näin kutevia tammukoita. Olivat kooltaan suunnilleen 25 senttisiä. Purotaimen eli tammukkahan on ihan samaa lajia kuin mitä tuolla järvissä ja merialueella on taimenta. Sattuu vaan olemaan sellaista yksilöä, joka tykkää elellä täällä vaan puroalueella eikä lähde vaeltamaan ollenkaan merialueella. Että sama laji on kysymässä kuin meritaimen ja järvitaimen. Ja nämä purotaimenet syö tässä joesta niin muun muassa hyönteistoukkia, erilaisia äyriäisiä, eläinplanktonia sitten ihan pienenä. Mutta hyönteistoukat on tärkeitä, samoin kuin lentävät hyönteiset, sitten tässä veden pinnalla lentävät hyönteiset sitten. Ja joitakin noissa allikoissa voi nähdä noita tuikkeja, eli ne purotaimenet tuikkaa pintaan, ottaa joitakin hyönteisiä pinnasta. Yhtä hyvin tätä voisi sanoa koskikarapuroksi tai koskikarajoeksi. Tässä on koskikara hyvin yleisesti käy sukeltelemassa niitä samoja hyönteistoukkia kuin nämä purotaimenetkin. Koskikarat on sellaisia, että ne pesii tuolla lähinnä Pohjois-Suomessa ja Norjassa, eli nämä koskikarat, jotka tällä seudulla käy kalastelemassa talvisin, niin ne on pääsääntöisesti Ruotsista ja Norjasta. Tai sitten voisi tätä puroa sanoa myös saukkopuroksi. Saukko on hyvin yleinen tai liikkuu täällä joka talvi, tai varmaan liikkuu kesälläkin, mutta jälkiä kun ei näy, niin enkä ole koskaan saukkoa täällä nähnyt. Mutta jälkiä joka talvi. Ja
Mielellään käyvät varmasti noita purotaimenia tuolta vedottamassa. Saukolle kelpaa myös muun muassa sammakot. Sammakothan talvehtii tuolla suojassa tuolla tämmöisten lammikoiden pohjamudissa tai vastaavissa kivenkoloissa tuolla maan alla suojassa pakkaselta. Kun ovat vaihtolämpöisiä, niin eipä passaa paljon kovissa pakkasissa liikkua. Se on niiden selviytymiskeino. Saukon sen sijaan pitää saalistaa ympäri vuoden. Toki sekin yrittää säästää energiaa kylmillä keleillä sitten olemalla tuolla enemmän pesäkolosuojissa. Mutta aika ajoin on lähdettävä liikkeelle, kun nälkä kurnii vatsaa, niin lähdettävä kalastamaan. Ja täällä ne saukot liikkuu hyvinkin pitkiä matkoja. Että varmaan tässäkin lohijoissa oleva saukko tai olevat saukot niin kiertelee myös isommalla alueella. Mutta tämmöiset purot muodostaa aivan valtavan hienon ympäristön ja tärkeän elinympäristön monille lajeille. Kuten täällä purotaimenelle, koskikaralle ja saukoille.